tänään tehdään lämmin broiler-salaatti. Mulla on täällä jo broiler-suikaleet vähän ruskistumassa. Ja samalla laitan tänne ylätasolle myöskin tällaisen leivän. Eli sen raakapakaste leipä, niin se tulee samaan aikaan valmis, kun tämä salaatti valmistuu. Niin siitä tulee hieno kokonaisuus. Nyt broilerien joukkoon lisätään sitten vähän kasviksia. Mulla on täällä paprikasuikaleita. Purjoa hyvin ohuina suikaleina. Hetken aikaa pyöritellään, että saadaan myös nämä ainekset vähän kypsymään. Sitten lisätään joukkoon vielä kesäkurpitsasuikaleet. Ja nähän kypsyy tosi nopeasti sitten, että aika pian tämän jälkeen niin tulee vielä viimeinen aineosa ja se on pakasteherne. Ja sen jälkeen lähdetään laittaa salaattia tänne laakeelle vadille. Nyt lisätään joukkoon ne herneet, vielä pakasteherneet ja ihan semmoinen, että lämpenee vaan, niin se riittää. Mä tein tuossa pienen keon tuohon keskelle ja sitten pieni sekoitushommeli vielä. Niin tässä vaiheessa voidaan grilli ottaa lämmöt pois ja annetaan sen hetken aikaa tuossa jälkilämmöllä vielä olla. Meillä on nyt hyvä aika tehdä kastike. Yleensä kun lämpimiä salaatteja tehdään, niin älkää laittako ihan kiehuvan kuumia aineksia näiden salattilehtien päälle. Helposti menee vähän lyttyyn, että pysyy raikkaampana se salatti, kun se hetken jäähtyy toi lämmin massa, mikä tulee päälle. Tuore basilika, balsamivinietikkaa, pikkasen suolaa ja pippuria, vähän hunajaa. Sekä tietysti sitten salattiin hyvää neitsytoliiviöljyä. Noin, kaikki ainekset on hyvin sekaisin. Sitten siirretään tämän vähän jäähtyneet salattiainekset niin tähän revittyen lehtisalaattien ja tai jääsalaatti ja tammelehväsalaatti ja mitä salaattia haluattekin käyttää, niin tähän päälle. Sitten pieniä luumutomaatteja tai kirsikkatomaatteja ja tämän jälkeen valutatte sitten kastiketta. Leipä on valmis myöskin tää yläritilällä, saadaan hyvä väri siihen leipää otettua ja ei tarvitsisi erikseen lämmittää mitään uunia. Grillillä voi tehdä monenlaisia herkkuja. Leikataan muutama pala leipää viereen ja salatti ja herkunen leipä on valmiina nautittavaksi. Huomenna perjantaina leivotaan, nähdään silloin, moikka!